Living the Battlegrounds. Tajan päästä. Tikkaissa. Ne on ankkurissa. Nice. Ai se koittaisi minua snipuuttaa. Joo. Mitä tuo puuhaa? Onko se sua siinä välissä tuijottaa ja koittaa sitten minua ampua uudestaan? Ne uppoo ihan just. Joo. Vähän tyhmä. Ne on kummatkin vedeessä. Joo. Tulee toinen. Aivan lappois. Tapa toisin. GG guys. Piraatti. Sä oot aivan piraatti. Meillä oli vähän kreitteä tässä. En mä tiedä. Mä ampuin sen alas. Yes, same. Se on Brave One! Minne ne on mennyt? Ei mulla palloja. Jos on mun pallot. Where are my balls? Onko ne tähän Herra, ammu mut sinne. Joo. Mä en voi kääntää eteenpäin on kuitenkin. Pääsen. Mä osuin johonkin tyyppiin. Juma. Nostakaa etuuseille. Toi oli kyllä... We're gonna take all your loot. Siis kuoli, ne on ankkurissa. Ja boys, yeah. Alkaa puhumaan mulle saatana hieroglyfejä. Chinese cocksucker sanoo mulle. All your loot is mine. Kill your mom. Lälälälälälä. Mun pitää tulla kuuntelemaan. Niillä on 2 Skull of Banishedia meillä. Mä oon vaan tää... Pitääkö piilolla? Ei tää. Mä oon vaan tämä. Herra, siinä on hunting spare. Mä unohdin kanunoitten olemassaolo ja mä lähdin ajaamaan sinne jaloilla. Mennään ylös. Nyt Keles loop. If you shoot me, you're gay. Oh, you're gay man. Aika mukava. Teemässä. Mä oon kokonut kaikki näitten Murfruit täällä. Montako koloa Mulla ei sulla on? kyllä niinku mitään. Ai, siellä on koloi. Lataa Näkyy ihmisten päiviä täällä. Ollaan weepauseita. Wibbles. Toisen niistä. Voinko mä vaihtaa blunderpussin täällä? Et voi. Ei se otettiin pois se mekaniikka. Voi helvetti. Feature otettiin pois. We're gonna steal all your loot. Samaa. Sai. Niillä on lisää Apua. ruokaa meillä. Apua. Auta. Ei vittu. Kiusata. Apua. Ei. Mikä ton nimi on? Sillä on linkki. Se on Brave One! Ariks tää ampua vielä? Ei. Ei. Jatketaan vähän pukettaamista huvin vuoksi. Se ampuu sua. Onko näillä matchaavat nimeet kans? No, sekin on Brave. Okei, tää on oikeesti Brigigravi, jossa on kaikki Brave One kordeja. Tuplapistoli. Toi herra.
Selvä. Yksi sä edes kattoo? Ei varmaan, kyllä me silti otetaan. Привет, привет. Как дела? O dobra, mam zajebiste miejsce, kurwa, Ludenka. Нет, нет. Давай vittu. Fajnie, że kul zapomniałem wziąć. Mis vittu se ei. Naptuu itekin sitä servaa tappamaan se ei. Kurwa, szmaciarz pieprzony, nie mam jedzenia, nie mam... Нет, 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 нет. Onks se saakeli Dark Wars mitkusta vai ei? On. Oskar. Ottaako tää tuotapä minua tappaa nyt tätä äijä. Kuka tämäkö? Saat. Joo. Dolają, kurwa, szmaty jebane do mnie! Tutaj na pode mną, no, inny ciekawszy pomysł. Cool. Dobra, zajebam. Olisiko tuota sun siku? Mä kuulin siellä vedessä vissiin jonkun. Hypäppä sinne vetteen, kato. Auts! Joku ampui mua snipulla. Mitä me... Okei, joo, netti vähän pätkäs. No joku alkaa ampumaan nyt Joo, mä menen sinne. tuossa sairat. Sillä on tommonen vittu rakeekanuun. Okei, okei. No se kuoli vittu yhteen plunderi. Kylläpä nää huutaa. No, please, tässä on kegi. No, ei oo. Keski meni. Etu meni. Huutaa siellä. Tappoi. Przy mnie, na górę tu poszedł. Mä rakastan kun nää tyypit muuttuu näkymättömäksi tikkais. Saaks ne ankkurimme rämmätä? Ja pierdolę, zajebał mi cfel. Ei saatana. Ne tappoi itteensä. Ja pier... Mä käännän vähän laivaa ja ammun nyt. Joo. Vihaisia piraatteja. Miksi ne kääntiin vihaisia? En mä tiedä. Eikö nää kaikki mennä samaan aikaan? Täällä ei näy niitä. Ah, siinä on tyyppi. Miksi ne niin tekis Eero, kun se on sitten... järkevää. Ui. Heti Bone Gallerin meille. Nyt tuli pommi. Mitä vittu? No, on siellä tyyppi.
Täällä on 2 tyyppiä, ne vaan spämmää plunderpommeja. Mamy tu już się statki bawimy. Ossu yhteen. Joo. Eikö se kyykkää siellä? Saiko se sieltä päin? Ai saatana! Kurwa, nic to się spaliło. Ja tää kuoli tulee. Spalił się. Ja joku portana me oikeassa tikkas ylös. Ja kun mennään tonne saarelle. Saar. Emme sinne saarelle. Metsää sinne galleon, niin Se näyttää uppoavan. uppos. Się jebać jak nasz. Kaikki menee saaralle. Kyllä kuulostaa hauskalta, kun ne kaikki puhuu samaan aikaan. Niin. Tak długo się czytuje. Yksi kuoli. Yksi kuoli. Kylläpä ne huutaa. Kuiva. Nyt joku menee meidän laivalle. Tai me rapaa niitä säkkiä. Se on Tykkää uijia joka puolelta. uimari. Miksi mun merpani meni alas? Ja kuoli. Puhuu kaikki jotain Italiaa.